Terve! Tänään seuraavaverkosto.comin esittelyvuorossa BVN TF03K-akkumonitori. Sen tämmöinen pienimuotoinen esittely ja näyttää, että mitä tuo esimerkiksi asennetaan ja mitä ominaisuuksia sitä löytyy. Eli akkumonitorin ideahan on varsin simppeli, eli se kytketään kiinni tuohon akustojohtoon ja sen läpi sitten menee kaikki se sähkö akustolle ja akustolta poispäin. Eli tässäkin näytössä niin siinä näkyy sitten akuston varaustila amperitunteina, prosentteina, sisäänmenevä tai ulosmenevä virta, eli amperit, sitten akuston jännite ja sitten viitteellisesti kellonaika, tieto siitä, että miten kauan esimerkiksi kestää, että se akku tyhjenee sillä kulutuksella. Eli tässä on tämä itse akkumonitori, joka voidaan asentaa tämmöisen 10-metrisen johdon tai lyhyemmänkin avulla sitten esimerkiksi mökin tuvan seinustalle. Ja sitten on tämä shunttivastus, joka asennetaan sitten siihen akuston johtoon, eli kaikki se sähkövirta menee tosiaan tämän läpi. Eli tämä kytketään tuohon miinusjohtoon, ja sitten tästä kytketään myös sit pienempi johto sitten akuston plusjohtoon, niin sitä kautta se saa sen virran ja mitattua myös sitten jännitetiedot. Eli tähän on huomattavasti tarkempi tapa seurata akuston tilaa kuin esimerkiksi semmoinen lataussäätimessä oleva viitteellinen akuston tilatietoa kuvaava semmoinen palkkijärjestelmä. Sehän perustuu pelkästään sitten jännitetietoon, eli jos sitä akustoa sitten ladataan suurella virralla tai puretaan suurella virralla, niin se jännite ei ole realistinen tapa mitata sitä akuston kapasiteettia. Eli jos sitä esimerkiksi lataa suurella virralla, niin se näyttää vähän turhan suurta jännitettä. Ja sitten jos on esimerkiksi vähän pienempi akusto ja sitä puretaan sitten suurella teholla, niin sitä se jännite kyykkyy ja se ilmoittaa, että akku on lähes tyhjä, niin se ei ole kauhean hyvä tieto. Eli shunttivastus on tämmöinen niin sanottu Coulomb-mittari, eli se pystyy hyvin realistisesti mittaamaan sitä akuston tilaa, kun se ei ota kantaa siihen itse jännitetietoon niin selkeästi, vaan se laskee tosiaan sen sähkövirran, mikä menee siitä läpi. Eli pakkauksen mukana tulee näyttö, shunttivastus ja sitten datakaapeli näiden laitteiden välille. Lisäksi tähän tarvitaan asennukseen sitten myös plusjohto, jota ei tässä tule mukana, koska se on aina tapauskohtaisesti eri mittainen ja se tulee sitten varustaa myös sulakkeella. Mutta voi ostaa myös tähän lisätarvikkeena myytävän asennussarjan, joka sisältää sulakkeen, sitten vähän johtoa 50 senttiä, akkukaapelikengän ja sitten jos tosiaan tarvitsee vielä jatkaa tuota johtoa, niin sitten se onnistuu tällä. Eli voitaisiin seuraavaksi sitten katsoa, että miten tämä laite asennetaan akustoon. Eli nyt meillä on iso 24 voltin akusto tässä. Siihen on kytketty miinusjohto ja sitten pluslinja ja sitten automaattisulake. Ja lähdetään nyt asentamaan tätä shunttivastusta tähän. Eli tässä on B ja P. Niin lähdetään laittamaan tätä B-miinusta kiinni tähän miinuskaapeliin. Eli tämäkin shunttivastuksen suurin virran kesto on 350 amperia jatkuvasti ja lyhyesti 500 amperia. Tämä on varsin järeä tekon, eli M10-kokoiset pultit tässäkin, niin laitetaan se tuohon paikoilleen ja tiukataan kunnolla kiinni. Ja tosiaan, koska tämä on M10-kokoinen tämä pultti, niin pitää huolta siitä, että kaapelikengät on tuossa akkukaapelissa sitten riittävä isot, että mahtuu. Ja nyt kun tuo on kiinni, niin sitten laitetaan tähän jatkoon sitten tuota miinuskaapelia, eli siitä se sitten haarautuu esimerkiksi inverterille ja lataussäätimelle ja muille sähkölaitteille. Eli nyt kun tämä on asennettu kiinni, niin seuraavaksi pitäisi laittaa tänne plusliittimiin virtajohto sitten kiinni. Eli se on tämmöisellä pienellä talttapääruuveella nämä terminaalit. Sitten meillä oli tämä pluslinjan kaapeli, jossa oli tämä sulakepesä. Niin laitetaan tämä lasisulake tänne sisälle. Ja sitten asennetaan kaapelikenkä kiinni kaapeliin. Ja sitten asennetaan tämä plussakaapeli kiinni tuonne akun plusnapaan. Ja sitten tämä pluskaapelin toinen pää tänne shunttivastuksen vihreään liittimeen. Eli seuraavaksi voitaisiin laittaa tämä
datakaapeli kiinni. Eli täältä löytyy kaksi tämmöistä hahlua tuosta valkoisesta rasiasta, niin täältä kaapelin toiselta puolelta löytyy kanssa nämä kaksi tämmöistä nuolenmuotoista uloketta, niin laitetaan ne toisiinsa. Ja sitten toinen pää akkumonitori. Ja nyt kun laite on otettu käyttöön ensimmäistä kertaa, niin se näyttää, että kapasiteetti on 0 ampeeria ja 0%, ja muutenkin näyttää aika pitkälti nollaa, paitsi jännite on tuo 26,6 volttia. Me voidaan kalibroida tämä nyt 100%, eli jos me ollaan nyt ladattu tämä akku täyteen, niin sitten täältä kun herätetään se tämä näyttö ja painetaan ylöspalvaan nuolta 3 sekunnin ajan, niin nyt se kalibroi sen 100%. Ja sitten asetuksiin voidaan mennä täältä OK-painikkeen kautta. Eli tästä löytyykin esimerkiksi kapasiteetti, joka sattuu olemaan 100 amperituntia, joka on tämä akuston koko. Mutta jos halutaan laittaa siellä vaikka 200 amperituntia, niin klikataan kerran. Ja sitten tästä nuolinäppäimillä voidaan laittaa isommaksi tai pienemmäksi lukua. Esimerkiksi näin olisi 200, mutta laitetaan se takaisin tuohon 100 amperituntia, pidetään OK:ta vähän aikaa pohjassa. Sitten löytyy full ja zero kohdat, eli voidaan määrittää, että missä jännitetasossa akusto näyttää 100% tai 0%, mutta tämä on yleensä vähän turha. Sitten täältä löytyy alarm, eli hälytyskohta. Se on aika mukava tämmöinen aika harvinainen ominaisuus akkumonitorissa, mutta voidaan määrittää, että missä amperituntirajassa se alkaa sitten hälyttää, jos alkaa menemään akuston varaustila vähän tyhjiin. Eli lyijyakkuahan ei kannattaisi purkaa alle 50% varaustilaan, ja litiumakkuakin voisi purkaa noin 80-90%. Eli siitä pystyy sitten valitsemaan esimerkiksi lyijyakkulla sen puolet tuosta akuston varaustilasta, milloin se alkaa sitten piippaamaan. Mutta laitetaan siihen nyt vaikka 99, niin voidaan lähteä kohta testaamaan sitten, että miten tuo käytännössä toimii. Näin, ja sitten takaisin pääsee tuolinäppäintä vasemmalle. Näin. Nyt meillä on sitten alustavasti asetukset asetettu. Eli nyt meillä on inverteri kytketty näihin akustokaapeleihin kiinni. Laitetaan se kohta päälle ja 700 wattin kuorma tuohon vielä. Niin sitten nähdään, että miten tuo hälytysominaisuus tässä toimii. Ja näin sitten alkoi laite piippaamaan, kun kapasiteetti putosi tuonne 99 amperituntia. Eli se nyt aina välillä sitä piippaa ja sitten näyttö sitten vilkkuu. Tämä on kyllä todella näppärä ominaisuus, niin ei tarvitse esimerkiksi sitten kiusata inverteriä sen alijännitesuojauksen kanssa. Että se on parempi, että käyttäjä itse ennättää laittamaan sähkölaitteet pois päältä, jos tämmöinen alijännitetilanne sattuisi tulemaan.